Ja morat, sonkerit taas täältä River Rangerin tuupakanavan puolelta. Ja olen tässä vähän hiihdellyt tätä Torniojoki vartta ylöspäin ja lähtenyt katselemaan, että miltä näyttää Kattilan koski silloin, kun veden korkeus on 1,55 m Torniojoen matkakoske vedenkorkeusmittarissa. Ja samalla sitten tsiikataan toi Tonko kämpinki, että minkä näköistä meininkiä siellä on. Tuolla on niin päällisin puoli tarjolla kaikille lohikalastajille, joka liikkuu tässä jokivarressa. Ja tietysti on se nyt ihan varten otettava majoituspaikka muillekin matkailijoille kuin pelkästään kalamiehille. Tässä on todella hienot rantamaisemat tarjolla ja kyllä kelpaa yöpyä simppelissä ja edullisessa mestassa. Mutta käydäänpä hiippailemassa vähän kallioilla. Tosiaan tästä pitää mennä tonne suuntaan sitten. Että elikkä pitää kääntyä tuonne päin, sieltä löytyy. No niin, ja tässä ollaan tämmöisellä pikapiipahduksella Kattilan koskella. Veden korkeus on tällä hetkellä 1,55 m matkakosken mittarissa. Ja onhan täällä käsittämättömän hienot nämä rannat. On tämmöistä oikein liuskakiveä. Tämä on kyllä tosi hienon näköinen paikka ja olisi hieno kalastella kaiken puolin ja helposti pystyy kulkee rantoja pitkin. Tässä kohtaa nyt sitten on mitä ilmeisimmin se kovin ottipaikka. Elikkä se semmonen hyllyn tapainen mesta, missä nämä lohet pysähtyy tässä kosken varrella. Ja siinä on aika sileä pohja, millä heitetään. Ja vesihän on silloin tuolla ylhäällä, kun tässä kalastellaan. Elikkä heittotilaa ei ihan hirveästi oo tällä kohtaa. Mutta on hienon näköinen mesta ja sitten pohja on tosiaan tommonen aika simppeli, että luultavasti ei ihan hirveästi mene kamaakaan tässä kohtaa. Mitä on juttuja kuullut, itse en ole hirveästi kalastellut. Oikeastaan en ollenkaan tässä kohtaa, muutama tunti on heittoa takana. Mutta mennäänpä vielä vähän alaspäin tätä rantaa ja tsiikataan minkä näköistä kallioa siellä on. Näillä main on se heittokohta. Siinä sitä näkyy laattaa ihan hyvin, että minkälainen pohja siinä on. Oikein siisti on toi mesta. Siinä on sitten heittobiitsiä. Täällähän on ollut näitä kaiken näköisiä kahnauksia näiden ranta-asukkaiden kanssa. Elikkä pitäisi kunnioittaa sitä toiste kesämökkeilyä täällä rannassa ja ei lähdetä sooloilemaan tuonne aitoja toiselle puolelle. Eikä sitten tehdä mitään makkaratikkuja noista katajista. Täällä Janne Kataja näköjään onkin rauhoitettu, niin anyway. Tässä sitten heittopaikka alempaa tsiikattuna. Aika lailla
slipeetä, sliperiä kallioa on. Ja nämä rannat on kyllä niinku törkeä hienot. Tästä ei voi muuta sanoa. En ole vastaavaa paikkaa nähnyt muualla kyllä jokiolosuhteissa. Tois näin komeasti kerrostuneita kivirantoja tullut vastaan. Ja näitä jatkuu ihan tonne kulmalle asti. Tämmösiä nättejä liuskeita. Tai mikäpä siinä. Tuosta heittopaikalta Pauttiarallaa, olisiko nyt 150 metriä alaspäin, niin täältä rupeaa löytyy nakkikoppia. Ja täällä on rillausmesta seuraavien tämmöisten kallioiden kohdalla. Ja se löytyy tuolta. Elikkä siinä on ihan hyvä sateenpitopaikka tai makkaranpaistokohde. Ja näkymät on ainakin mitä parhaimmat täällä kohtaa. Täältä löytyy myös Seisenhausenia, joka on tästä nakkikopilta jonkun verran alaspäin. Eli päällisin puolin ihan asiallisen näköinen ulkovessa olisi tarjolla. Paperia toki kannattaa ottaa itse mukaan, ettei tarvitse pyyhkiä sammaleeseen. Mutta se on aina hyvä, että on vessa. Vessaa pajalla, niin ei tarvi sitten tuhautella tuonne pöheikköön, mistä sitten jää niitä muita roskia helposti jälkeen. Tää vessa löytyy. Very good, very good. Dodii, ja tässä Kattilakoske heittopaikan alapuolella on tämmönen tonkokämpinki, mitä pitää vanha ja sitkeä isäntä. Elikkä tässä on niinku perus fasiliteetit tarjottu hyvin lähellä kalapaikkaa. Sieltä löytyy vähän vaunumestaa ja jotain mökin tynkää. Tämmösiä pieniä stuugia tässä on alueella muutama. Ja sitten löytyy pesuhuoneet ja WC:t. Mikä just se, mitä nyt tarvii tämmöseen jokamiesluokan kikkailuun ja kalastukseen. Ja tässä on ihan hyvä tämmönen avonainen pihapiiri sitten, missä voi pitää vaikka pienet paaretyt, oikein kun on sellaiset lohipaaretyt. Käydäänpäs morjestaan vielä tuota vanhaa isäntää tuolla tuvassa, että minkälaista meininkiä tänä vuonna oikein on
ollut tarjolla. No niin, mitäs Tonkon isäntä tuumaa tästä kesästä, että minkälainen kalastuskausi oli Kattilakoskella? Aika hyvä tänäkin vuonna. Oli, saatiin ihan niitä suurin piirtein 130 kappaletta. 130? Niin. Se ei ollenkaan huonosti. Ei se paha ole, vaikka paljonhan niitä karkaa kaloja välillä. Täällä tosiaan on saalispäiväkirjaa, mistä löytyy sitten oman tunnon mukaan veisteltyjä raportteja, että mitä sieltä oikein on noussut. Kuinka pitkään on pitänyt jo tätä? No tämä paikkahan on leirintalo. Alkujaan, jos kerrotaan, niin tämä oli kerran ratiossa, että tämä on alkanut telttailupaikka ollut Kattilakosken rannalla vuodesta 1955. No niin, 55 vuodesta lähtien. En minä ole ollut niin kauan. Ei, mutta niin kuin omistaja Niska-niminen mies alkoi pitämään telttailua vuonna 55, mutta tämähän on alkanut vasta 81 vuonna. Joo, okei. No on siinä aika pitkä aika jo siinäkin. On se 40 vuotta siitä on kertynyt näitä vuosia. Täältä löytyy tosiaan tämmönen pieni soppi, mistä saa sitten kalastuslupia löytyy ja vuokramökit on, mitä vuokrata ja sun muuta. Ja kahvia, mikä on tietysti kalastajan peruselintarvike, tuore kahvia pulla, niin silloin se on kaikki hyvin. Mutta tämmönen paikka Tonkossa. Ei muuta kuin seuraavalla lomareissulla vaan Tonkoa kohti ja vähän ylemmäs Tornionjoki vartta. Niin ja komeita maisemia. Komeita maisemia. Tässä on kyllä niin hieno toi ranta, että ei ole toista yhtä hienoa. Se on kyllä nätti, että kyllä ihastuu tänne, joka täällä liikkuu. Näin on. On pariakin viikkoa täällä pyörivät kalasta. Kyllä. Jees, ei mitään, ruvetaanpa maistelemaan kahveet.